Ihmeellistä rahaa mun taskuihin kertyy ja huumepiikit vertyy. Kun oot töissä mun kannabispellolla, sulla tilaa on kädessä muutamalla kellolla. Voit todellakin täällä kaikkea vetää, kunhan et häiritse ketään. Päätin palvelijoitani AK-47 tappamaan, kun eksyi kieleni makuun oudon happamaan. Eräs, joka heräsi juuri kuolleista, lausui itsekseen, saa paikan tuon puoleista. Se elää jo ikuisesti, joten ei tuu sitä tarvii, sillä molemmilla käsissä on silmät ja päässä sarvii. Kasvakoon kannabispellon sato, syntykön ihmisiä suojeleva pato. Ensi vuonna ei ole kato, ja syökön itsensä kylläiseksi jopa mato. Afrikka, Aasia, Eurooppa, Amerikka ja Skandinaavia.